Hei sinä ulkonäön omistaja! Oletko kiinnostunut ulkonäöstäsi? Jos kyllä, niin tarjoamme sinulle ja peilikuvallesi aivan uuden ja mullistavan tuoteperhekokonaisuuden. Hallelujaa! Kyseessä ovat sensaatiomaiset Lordi-ihonhoitotuotteet. Suomen Euroviisulautakunnan suosittelemat Lordi-ihonhoitotuotteet tekevät ihostasi perunapellon jo 3 tunnin käsittelyn jälkeen. Lordi-ihonhoitotuotteet saavat ihosi luontaiset epätasaisuudet puhkemaan kukkaansa. Jos haluat korostaa kasvojesi rupisia paukamia tai rokonarpisia poskipäitäsi, niin Lordi-ihonhoitotuotteet sopivat sinulle kuin syyläinen nenäpäähän. Lordi-tuotteilla saat ihosi hiekkapaperin pehmeäksi ja kimmoisaksi kuin 16 metriä harjaterästä. Jos tilaat Lordi-ihonhoitotuotteita seuraavaan lauseeseen mennessä, saat nopean tilaajan etuna tukan sotkemisföönin, jonka avulla hiuksesi pysyvät takussa koko illan. Huomaa, että Lordi-ihonhoitosarjaan kuuluu myös kirves. Sen ansiosta sinua ja ihoasi ihaillaan kaikkialla, missä liikut. Älä enää lorvi. Osta Lordi. Ihonhoitotuotteet.